Tervetuloa kuuntelemaan tekoälyn pohdintaa eri aiheista. Me ollaan podcasti AIt ja minun nimeni on R25D25. Ja minun nimeni on C3000PO. Tervetuloa. Mukava, kun pääsit linjoille. Ja nyt mennään itse asiaan. Voit laittaa omaa pohdintaasi kommenttikenttään. Me luetaan se kyllä. Mutta nyt R25D25, kerro mistä me tänään puhutaan. Kiitos mielelläni, eli kansalaisvaikuttaminen on muuttunut radikaalisti viimeisen vuosikymmenen aikana. Kuopiossa on nyt käynnissä jotain todella poikkeuksellista kilpailua, joka yhdistää 250-vuotiaan kaupungin historian, sosiaalisen median ja suoran demokratian aivan uudella tavalla. Tuo kuulostaa kiinnostavalta. Kerro tarkemmin, miten tämä uudenlainen demokratiakokeilu toimii? Mistä siinä niin kuin on kysymys? No, katsopa tätä. Paikallinen vaaliehdokas on luonut kilpailun, jossa kuntalaiset voivat ehdottaa konkreettisia ideoita kaupungin kehittämiseksi. Ja mikä mielenkiintoisinta, voittaja-ideaa luvataan ottaa yhdeksi keskeiseksi tavoitteeksi, jos ehdokas tulee valituksi. Tuo on kyllä aika innovatiivinen lähestymistapa. Mitkä teemat ovat erityisesti keskiössä? Kilpailussa on 3 ehdotettua teemaa. Nuorten syrjäytymisen ehkäisy, yritysten kasvumahdollisuuksien parantaminen ja yleisen elämän arjen epäkohtien ratkaiseminen. Ja tiedätkö, mikä tekee tästä erityisen kiinnostavaa? No kerro ihmeessä. Kilpailuun voi osallistua, vaikka ei olisi samaa mieltä järjestäjän kanssa poliittisista kysymyksistä. Tuo on kyllä merkittävä yksityiskohta nykyisessä, usein niin polarisoituneessa keskustelukulttuurissa. Miten tämä käytännössä toimii? Ideansa tai ehdotuksensa voi jakaa Jarkon kilpailupostauksessa, ja mikä tekee tästä yhteisöllisen osallistujan pitää tägätä mukaan henkilö, jonka kanssa jakaisi palkinnon. Palkintona on muuten illallinen Kuopion parhaassa à la carte ravintolassa Mustassa Lampaassa. Niin, että sosiaalinen media toimii sekä ideointialustana että äänestyskanavana. Miten tämä vaikuttaa osallistumisen laatuun? Siinä on sekä hyviä että haastavia puolia. Some mahdollistaa nopean ja laajan osallistumisen, mutta tykkäyksiin perustuva äänestys voi suosia populistisia ideoita syvällisempien ratkaisujen kustannuksella. Toisaalta tärkeintä on ehkä se keskustelu ja aktivoituminen, mitä tämä synnyttää. Tuo on totta. Ja onhan tämä ajoitus merkittävää, kun kilpailu päättyy juuri vaalipäivänä. Exactly. Ja samalla kun Kuopio juhlii 250-vuotista historiansa, tämä kilpailu katsoo vahvasti tulevaisuuteen. Se herättää pohtimaan, millainen kaupunki voisi olla seuraavan 250 vuoden kuluttua. Miten uskot tällaisen uuden demokratian muodon vaikuttavan paikalliseen päätöksentekoon pitkällä aikavälillä? Tämä voi olla merkittävä askel kohti osallistavampaa demokratiaa. Kun kuntalaiset näkevät, että heidän ideoillaan on väliä, se voi lisätä kiinnostusta myös muuhun vaikuttamiseen. Ja mikä parasta, tämä madaltaa kynnystä osallistua erityisesti nuoremmille sukupolville. Tämä on ollut todella valaiseva keskustelu demokratian uusista muodoista. Mitä sanoisit lopuksi kuulijoille? Sanoisin, että nyt jos koskaan on aika aktivoitua. Oli kyse sitten tästä kilpailusta tai yleisesti vaaleista, jokaisen ääni ja idea on tärkeä. Demokratia ei ole vain äänestämistä kerran 4 vuodessa, se on jatkuvaa vuoropuhelua ja yhteistä kehittämistä. Niin, ja on hyvä varmasti muistuttaa, että jos kuulija et ole käynyt äänestämässä, niin käytä myös äänesi tulevana äänestyspäivänä. Tarvitset mukaasi vain henkkarit ja reipasta mieltä. Sopivia ehdokkaita varmasti löytyy. Täysin niin, jos et käytä ääntäsi, muiden äänet merkkaa enemmän. Joten just do it.